Ministeri Haatainen. Arvoisa herra puhemies! Täällä kysyttiin edelleenkin tästä ulkomaisen työvoiman saatavuudesta ja mitä hallitus on siinä tehnyt, ja erityisesti kysyttiin tästä, edustaja Multala kysyi tästä terveydenhuollon ammattilaisista, sote-rekrytoinnista. STM:llä, sosiaali- ja terveysministeriöllä, on oma hankkeensa tässä, ja siellä kyllä tehdään, julkinen ja yksityinen tekee hyvää yhteistyötä. Työ- ja elinkeinoministeriössä teemme tiivistä yhteistyötä myös yksityisten kanssa. Olin viime viikon Intiassa tällaisella matkalla, joka järjestettiin yhdessä yritysvaltuuskunnan kanssa, jossa oli rekrytointialan yrityksiä paljon mukana. Ja se oli erittäin hyödyllinen ja hyvä kokonaisuus. Muun muassa aiesopimus sovittiin Intian hallituksen edustajien kanssa, että lähdetään tätä yhteistyötä rakentamaan kestävällä pohjalla. Eli tämä hallitus on tehnyt ennennäkemättömän paljon työtä työperäisen maahanmuuton sujuvoittamiseksi, helpottamiseksi, prosesseja on nopeutettu, ja nämä edustaja Kauma mainitsi Aalto-yliopiston, varsinkin tällaiset erityisosaajat ja startupit, niin heillä on nyt tämä 14 vuorokauden maksimi lupakäsittelyaika. Se on todella tehnyt paljon, auttanut, se on tullut valtavasti alaspäin se käsittelyaika, eli se on todella tervetullut uudistus ollut näiden osaajien piirissä. Opiskelijoiden mahdollisuuksia on parannettu niin, että opiskelija saa tällä hetkellä nyt tämän uuden lainsäädännön myötä oleskeluluvan koko opintojen ajaksi. Aiemmin hänen piti välillä käydä siellä, palata sinne kotimaahan ja hakea uutta oleskelulupaa. Hän saa koko opintojen ajaksi sen luvan, ja sen jälkeen, kun hän on valmistunut, hän saa 8 vuodeksi jäädä tänne hakemaan töitä, joka on iso edistysaskel tämän pidon varmistamiseksi, ja se on ollut tervetullut. Muun muassa näitä on tehty, ja tällä työvoimatiekarttatyöllä me nyt sitten hahmotetaan sitä, että mille aloille ja mihin ammatteihin tarvitaan sitten ulkomaista rekrytointia myös tueksi, koska meillä on näitä pula-aloja, ja ne ovat täsmentyneet. Kyllä, sairaanhoitajat, lähihoitajat on ihan siellä listan kärjessä. Sitten on IT-osaajat, ohjelmoijat, ohjelmasuunnittelijat ja kyllä sitten täällä myös palvelualoilla, muillakin yksityisillä palvelualoilla sitä pulaa on lähestulkoon kaikilla aloilla. Mutta tätä työtä tehdään tiivisti, ja toivon, että tämä jatkuu myös tulevalla hallituskaudella, koska yksin emme pärjää. Edustaja Junnila.